moi ja hyvää itsenäisyyspäivää. Mä otin ihan teemaan kuuluvasti tän meidän Suomen lipun tähän nyt viereeni, jotta näyttäisi hyvältä. Voisin pitää sitä ehkä tässä olalla jotenkin. Joo, tälleen. Mä ajattelin tässä videossa puhua vähän meidän itsenäisyyspäivän perinteistä. Meillä ei niitä hirveästi oo, mutta on kuitenkin jotain semmosia, mitkä liittyy itsenäisyyspäivään. Aloitan vaikka siitä, että me laitetaan ihan ne 20 kynttilää siinä joskus 6 aikoihin illalla ikkunalaudalle. Me otetaan semmonen alaverho siitä ikkuna edestä pois, että näkyy. Ja silleen, että ne, no, sit keittiö yleensä pimeänä. Että ne näkyy sitten kaikille ne kynttilät. Ja meillä ei sinänsä oo mitään varsinaista itsenäisyyspäivän lounasta, tai siis päivällistä vai mikä se on, ruoka. Koska, tai se ei ole niin kuin yhtä massiivinen esimerkiksi kuin vaikka jouluaattona. Mut kyllä meillä on silti tainnut olla semmonen niin kuin ehkä vähän hienompi ruoka, tai ei mitenkään semmonen gurmea, mutta semmonen, en mä tiedä, vähän niin kuin pääsiäisenä vaikka, onko se pääsiäisenä, että laitetaan noita lihanmurekepihviä sinne, vaikka jotain isoa kananmunia. Niin joku tommonen juttu. Mä en oikein tiedä, mutta siis ei niin iso kuin jouluaattona, mutta on kuitenkin jonkinnäköinen itsenäisyyspäivän lounas tai ruoka. Mun mielestä itsenäisyyspäivä on tosi hyvässä ajankohdassa, koska silloin on just alkanut joulukuu. Ja mä ainakin pienenä muistan, että itsenäisyyspäivä oli jotenkin mulla on semmonen hyvin juhlallinen välietappi jouluun, jos niin voi sanoa. Mut siis silleen just, että kun on itsenäisyyspäivä, niin tietää, että ollaan tosi lähellä joulua. Ja muutenkin se on tosi kiva, että se itsenäisyyspäivä on 6.12, koska silloin on jo silloin tosi tunnelmallista se aika. Sitten mä oon aina odottanut linnanjuhlia. Mä oon aina kattonut, mutta pienenä, tai siis nuorempana, tai pienempänä lapsena, en tiedä. Aikaisemmin, ei, ootko, nuorempana ne linnanjuhlat tuntui siltä, että ne kesti ikuisuuden. Ja mä niin kuin aina olin sillä, että joo, nyt mä katon kokonaan. Ja sit mä katoin kättelyosuutta ja 20 minuuttia ehkä. Ja sit se tuntui niin ikuisuudelta kuin 20 tuntia, että miten ne jaksaa kätellä 2 tuntia tälleen. Sit mä olin vaan jossain koneella ja kysyin, tai sanoin aina vanhemmille, että huudelkaa, jos tulee jotain niin kuin tuntemia henkilöitä, että mä suun sit kattoo. Ja sit mä en ikinä katsonut just niitä tanssiosuuksia näitä, että mitä sitten kättelyn jälkeen tulee. Mut viime vuonnakaan mä en kattonut hirveästi niitä. Ei, itse asiassa viime vuonna mä just niinkun ekaa kertaa varmaan katsoin silleen suht kokonaan ne. Ja nyt muutenkin kun on vanhemmaksi tullut, tosi vanha jo, niin jotenkin se kättelyosuus, se meni viime vuonnakin tosi nopeesti ohi. Et vähän niinku hassu tuntuu, että ne linnanjuhlat kesti kuitenkin aika vähän aikaa. Mut tosiaan nyt tykkään katsoa ihan kättelyn alusta loppuun ja varmaan rupean myöskin kattoon. Se ei ole ihan ollut mun lemppari kohta se kättelyn jälkeinen osuus, mutta kyllä mä ajattelin, että mä voisin tänä vuonna koittaa katsoa niinku ihan alusta loppuun linnanjuhlat, koska se on kuitenkin semmonen tilaisuus ja on todella hieno ja juhlallinen ja näin. Jep, mulla ei varmaan tästä linnanjuhla-aiheesta nyt enää muuta oo. Linnanjuhla-aiheesta itsenäisyyspäivästä muuta oo, mutta tää video sit oli tässä. Ja hyvää itsenäisyyspäivän jatkoa kaikille vielä. Ja näin. Itse mä oon lukossa. Huomenna on 7.12. Videon aiheena on vähän semmoista, mikä voi pistää teidän suut makeaksi. Tolleen tyhmästi sanottu. Mut joo. Nähdään huomenna. Hei hei!